Siinä on. Siinä on osku. Siinä on meidän auto. Siinä on meidän kiesi. 100% electric. Very nice. 0-100 2.5 sekuntia. Lähdetään vähän road trip. Kauki tappaa. Yes. Täällä on kyllä kunnon turistina nyt ollut. Hei. Hei, on hienoa. Vastoppa. Ollaan tässä hetki. Merkele. Head east on Trikey Panoramica. Mennään tuon runkkari oikeesti, et sekin ajaa tähän parkkiin. Ei nyt ajaa, sori vaan. Ei tähän mahu. Joo. Tää on Dingli. Dingli. Kyllä on maalaismaisemaa. Perkele. Oo, ylimeä on ällistynyt. Kato, tuolla on meidän saari. Tuo me vallataan joskus. Tuo saari tuolta, joo. Se on pikku läntti. Se on vähän niinku Malta, mutta pienoiskoulussa. Kyllä. Ja sit liikkuu. Siellä on boksi. Tässä on minä ja tässä on Osku. Meillä on sähköauto. Oh. Me ollaan ympäristöystävällisiä ammattiajajia ja pelaajia. Poistakaa lapset, että vauhti tappaa. Maltalainen huumeen valistus tuolla teitten varrella. Siellä on King's Landing. King's Land. Siellä vittu peheni. Siellä. Ja siellä on. Siellä on Midan Gate. Midan Gate tuolla edessä. Sinne ne ratsasti ratsuullaan tuota ensimmäisessä kauassa Game of Thronesissa. Sinne mentiin tuota... Ja kuninkaan hevonen. Siinä on kuninkaan hevonen. I think you have no balls. Ei! Come on! Täällä tullaan autolla. Ei Game of Thronesissa tälleen tullut. Peltiin hevonen. Tää oli tuota... Taisi olla eka seasonin tyyli ensimmäinen jakso tai jotain. Tästä hevosilla tultiin tästä näin tuonne sisälle. Arvatkaahan mitä tuolla sisällä näkyy, kohta näette. Tullaan kuule semmoseen Medieval kylään, että huhhuu. Tääkin linna tässä, tää on tuhansia vuosia vanha. No ei, on varmaan 400, en tiedä. Varmaan 400. Ja siellä on... Tervetuloa Maltalle. Me ollaan nyt Maltalla, tervetuloa. Tää on Osku ja Ilun kotivideot. Mitäs me tänään Osku pelataan? Me pelataan Battlefieldia tänään ja sitten mikä on ottaa se drone-shotti, eikö se? Ei. Käypä kattoo mitä dronelle kävi tuu. Ostin dronen tossa ja... Siiveke meni paskaksi. Eka lento ja suoraan jalkoista. Hei, mikä tämä on? No siinä on Xbox. Joo. Jaa, siinä oli. Nyt mennään sisälle. Nyt tulee hieno. Siellä on tykkejä. Herranen aika. Mikäs täällä on? Policia. No parking in the square. Siis tää on ihan normaalia asuinaluetta tyyli. Täällä kuule kävellään vaan samoja katuja mitä tuolla TV:ssä. Tuolla kujalla, tuolla pienellä kujalla jotain siellä on tapahtunut selkeästi. Kyllä tästä vähän tää autenttisuus puuttuu, kun täällä näitä autoja. Siellä Notre Damen killon soitteen. Eiku, oho. Se valo. Tässä näin. Tämä alue tässä. Täällä on kuvattu tässä kohtaa vaikka miten. I'll bring the city watch. Mm.
Mitäs meiltä löytyy täältä? Mitäs löytyy täältä? Katsotaan. Nämä muurit tässä. No siinä on Xbox. Joo. Nyt ollaan Red Keepissä. Tämä paikka tässä, tää on Red Keep. Siinä on meikä uusi kulkupelissä, Codery. Tästä näkyy Stranger Things. Seuraa rehellinen life update. No aloitetaan huonosta. Eka huonot uutiset. Mutta viimeiset 3 kuukautta mä oon ollut aika jotenkin paskassa kunnossa. Ei oo jaksanut tehdä mitään. Ei oo uskaltanut urheilla, kun on ollut niin paskassa kunnossa. Mulla on kauhean yskä ollut viimeiset 3 kuukautta. Sitten mulla on tämmönen yskä. Ei oo uskaltanut urheilla. Pelän oikeasti jotain sydäriä tai vastaavaa. Sitten mulla on jalassa semmonen vitun kasvain. Joku vitun kasvain Semmonen sentin pallero Sentin kokoinen pallero, se on kasvanut viimeisen vuoden ajan. Eka ajattelin, että se menee vaan ohi, että se on joku patti tai joku tommonen vaan. Sitten 2 kuukautta sitten alkoi olla oireita jalassa ja kaikkea jalka oli tunnoton välillä ja tämmöstä. Ja menin lääkäriin. Lääkäristä, niin ekan päivänä sai ajan toiseen lääkäriin, sitten toisella lääkärillä niin laittoi jonnekin spesialistille ajan ja 2 kuukauden päähän varattiin se aika mulle. Joka nyt ensinnäkin on ihan vitun sairasta, että kun luultavasti se on joku tukkiutunut verisuoni, joka on kuitenkin aika akuutti oire on silleen, niin kuin, että se ikinä tiedä mitä voi tulla ja kaikkea hengenahdistuksia sun muuta ollut elämässä ja tälleen, niin keho ei ole ollut kyllä yhtään kunnossa ja sen takia on joutunut kuumoille ja ollut aika ahdistunut ja kaikkea tämmöstä. Mulla on nyt 2 päivän päästä se vihdoin ja viimeisen lääkärin aika, niin toivottavasti ne jotain näkee siellä. Mutta tällä maltalla nyt ei ihan älyttömän nopeasti näkee, no mikään tommonen terveydenhoito toimii. Niin. Siinäpä oli ne. Tänään tein semmosen päätöksen, että muutenkin mä oon muutenkin syönyt viimeiset 3 kuukautta, niin mä oon sitten myös syönyt pelkästään roskaruokaa, pizzaa ja burgereita, siinä on mäkin ravintolla ja pasta. Tosi paska ruokavalio ollut ja sekin ei auta ollenkaan, niin tänään sitten rupesin testaamaan, että jos nyt jaksais vähän vegetaristina, MC-vegetaristina jatkaa. Ja teinkin tuossa, onpa näytän. Teinkin tuossa aika pätevän safkan tämmösiin, siinä on pypinattia ja parsaa ja riisiä ja kaikenlaista herkkua. Tuli oikeesti tosi terveellinen ja hyvä fiilis samantien tästä ruuastakin, kun se tommoista vähän terveempää ruokaa. Sitten mennäänpä niihin hyviin asioihin, mitä elämässä on. Vihdoin viimein päästään niihin. Elämässä muuten aika hyviä juttuja. Minulla on nykyään islantilainen tyttöystävä. Ihana tyttö. Töissä menee hyvin, töissä on kivaa jakaa ja tolleen. Duunissa on mukavaa ollut ja tosi rento ollut ja mä pystyn tauot aina duunissa niin editoin videoita ja vastaavaa ja sitten justiin kaikki vapaa-aika menee nyt tällä hetkellä, niin teen kaikkea tommosia mainos kautta after movie videoita ja kaikkea Tuolla on meidän firmasta yksi sellainen tyyppi, joka tuottaa noita kaikkea tapahtumia tänne, niin kuvailen sille niitä kaikkea. Tällä hetkellä en hirveästi tai otan niinku 100 per video. Mutta pitää varmaan vähän lisätä hintoja, kun tuntuu, että niihin menee niin paljon aikaa editointiin ja kaikkeen muuhun, että se on aika pilkka hinta siinä vaiheessa, niin pitää nyt jatkossa alkaa tekemään. Mutta on kuitenkin saanut semmosia paljon kivoja tommosia projekteja jatkuvasti päälle, niin niissä on aika kivasti mennyt aikaa ja sitten tyttöystävän kanssa menee vapaa-aika ja tämmöisen skootterin tosissaan hommasi.
Sillä on tullut nyt, sillä menee ihan joka mestään. Tosi kätevä, 30 kilsaa kantamatka ja 3 tuntia kestää täyteen ladata. Pääsen duuniin 5 kilsaa ja takaisin ja sitten sen jälkeen vielä pystyy ajella vaikka kuinka ihan. Ihan huippuvehe, 25 kilsaa tuntinopeus ja pystyy pujotella autoja ohi ja kaikkeen. Sitten ostinpä tämmösen droneen myös noihin kuvaushommiin, joka oli aika surkea ostos, sanotaanko näin. Helvetin iso tämmönen, siis tommonen niinku justi, että kannapa tuolta jonnekin. No sille joo, mutta otin vähän semmonen. Ei täällä ole edes mitään baareja eikä mitään. Missä on kaikki yökerrot? Missä kaikki yökerrot ja naiset? Parkin. Oh, parkin. Paitsi, jos fuck that on. Shit. Jos on mese, niin sitten pystyy. Jossain täällä. Mä en tiedä missä se, mikä se paikka tästä, mutta täällä oli myös mikä se Lord Baroteuksen vai mikä se oli se, mutta sen Brothelli, se huonotalo, se on myös täällä. Brothelli. Brothelli, joo. Bordelli, se oli yksi näistä kaduista. Mä en nyt tiedä tarkkoja historiallisia lukuvuosia, mutta tää oli ennen tämän paikan pääkaupunkina toimi. En tiedä oliko se, niin tarkoittaako se Maltan pääkaupunkia, mutta joku ennen aikaa, niin tää oli tämmönen kaikista ison kaupunki, mitä täällä oli. Oh, tää on melkoinen linnan rakennelma, tämmönen kunnon muureilla ja vallihaudella varustettu linnake. Tässä muuten, hei. Nyt näyttää tutulta. Onko siinä punainen ovi? No kyllähän siinä on. Tää oli justiin se. North Baroteuksen Brothelli. Hei, äläpä koputa, koska saattaa tulla. Vittu sitä. Mä ihan arvaa. Joku tulla. Ottaako korttia vai käykö täällä arvaavan nahat? Kato, Palazzo de Birra. Tuo on Pirun palatsi. Daniela Kueskan tekemään. Aasa. Joo. Siinä se on. Se on ihan jonkun tekemä. Ai niin joo, otetaanpa tääkin puheeksi. Tästä on nyt jo hetki aikaa, mutta musta otettiin uutinen, tai just oli Ylellä oli uutinen tämmönen, että siivoojaksi Australian ja tarjoilijaksi Ranskaan. Ulkomailla työskennellyt suomalaiset kerrot, miksi työ kotimaassa ei kiinnosti. Ylö Riisopäkylä ja Valtteri Hinkula lehti. 3 vuotta sitten ulkomaille töihin, eikä paluu kotisuomeen ole käynyt mielessä. Joo. Tässä oli niin monia vaan hauskoja semmoisia kohtauksia, että huhhuh. Isopahkala kutsuu Maltaa leikkisesti syntien saareksi. Tämä syntien saari on kenties vähiten eksoottinen paikka, missä Isopahkala on ollut töissä. Tässä on eka hyvä kohta. Kambodža oli yksi tärkeimmistä paikoista. Siellä on vielä sellainen villinlännen mentaliteetti voimassa ja se oli tosi vapauttavaa. Siellä voi tehdä mitä tahansa, jos vain löytyy vähän rahaa. Tämä oli hyvä. Tämä kuulostaa justiin siltä, että mä kävin siellä vähän huoria nussimassa ja vetämässä pään täyteen, mitä sattuu, mutta mitä mä sanoin siinä haastattelussa oli, että siellä voi tehdä mitä tahansa, jos vaan löytyy rahaa. Esimerkiksi pystyy maaplantin vuokrata ihan pilkkaa hintaa, rakentaminen on ilmaista, rakennusmateriaalit on lähes ilmaista. Niin paljon mahdollisuuksia kaikille hotelleille ja muille niin kuin tämmöisille, jos on vaan vähän rahaa, alkaa rakentaa. Niin. Tämä oli se pointti ja sitten se on tehty tuohon, niin kuin laitettu tuolla tavalla. Tämä oli laitettu, että se kuulostaa justiin siltä, miltä se kuulostaa. Sitten seuraavana heti. Isopahkala nauttii elämästä Maltalla. Hänen mukaansa ainoa negatiivinen puoli on se, että välillä on pakko tehdä töitä rahoittaakseen elämistä. Niin. No, onhan se paskaa, kun joutuu tehdä töitä. Ihan totta. Kyllähän tämä on niinku ihan totta. Mutta tässä taas justi oli se, että ulkomailla täytyy tehdä töitä, että pärjää. Ei ole mitään Kelaa tukemassa tai sossua tukemassa elämistä. Ja se oli se pointti. Mutta se oli sitten muotoiltu tuolle, että meidän mielestä on paskaa, että pitää tehdä töitä. Anyway, joo. Australian palkkatasosta kerroin justi, että semmoinen vähän päälle $30 oli perustuntipalkka ihan missä vaan töissä. Niin sitten artikkeli laitettu, että lisäksi Australian korkea palkkataso motivoi työntekoon. Yleensä Isopahkala tienasi yli $20 tunnissa.
Miksi on 30 laitettu 20? Tätä mietityttää sille, että no, ei kirjoiteta liian tuota sille houkuttelevaksi noita ulkomaita, että kuitenkin ollaan Yle, niin tota, ei pidä liian houkuttelevaksi tehdä näitä hommia. Että esim. Toi Kambodžakin juttu, niin tehän se silleen kuulostaa, että no, tehän se kuulostaa justiin miltä, ja sitten Aussassakin, niin ei se, ole, ei se nyt niin kova se palkka eroa, pikkusen enemmän saa, mutta, mutta joo. Eipä tässä oikeastaan muuta, mutta no, no muutama, tossa, muutama kohta tuossa oli vaan silleen hassusti muotoiltu. Mutta eipä muuta, ihan hauska uutinen ja kiva, että tekivät tommosen jutun meikästi. Käykää ihmisen lukemassa, jos kiinnostaa. Mä laitan tuohon linkin vaikka tuohon alas. Kello 18.21. 18. huhtikuuta 2019. Ilari on tilannut juuri jäniksen maksaa. Maisemi. Odotatko innolla? Kyllä, innolla odotan. En ole ennen jäniksen maksaa edes maistanut. Maksaa. Hieno. Tuo on hieno. Näin on suomalainen mies tyytyväinen, eikö? Koffi. Oho, eipä ollut. Korantel. Ei ollutkaan. Ei ole koffi. Harva uskoisi, että se on tyhjä päivä tänään. Niin. Millä mieli lähdössä töihin? Kyllä. Jaa, pullo pysähtyy siihen kohtaan. Totuus vai tehtävä? Totuus. Minulla on karvoja persi. Olipas totuus. Kyllä, mutta minä tuoreen jutun. Totuus vai tehtävä? Totuus. Mitäs? No, se ei nyt näyttää totuus. Mullakin on karvoja persissä. Nolo. Ja sitten ennen kuin aletaan syömään, niin tyylikkästi otetaan tämmönen perinteinen ruokapläjäys. Mitäs täältä löytyy lautasella? Jäniksen maksaa, vähän jotakin pikkusia vihannespöpperöitä ja siinä on salattia. Oskulla siellä lautasella. Amerikan burger. Amerikkalainen kyllä. Burgeri. Kyllä. No. Ei muuta kuin bon appetit. Kiitos, Ilari. Kato kalja. Oho. Sitten on syöty. Oikein hienosti. Kuvaako sitä ohi? Siellä kuvattiin Game of Thrones season 9 äsken tuota. Ysiä käyttiin kuvaamassa, joo. No, jäniksen maksa. Jäniksen maksa on. Maksaa. Maksaa se on. Maksalta maistuu. 5/10. Oskun burgeri. 8/10. 7/10. Just 7/10. Et, niin minä vähän ajattelin, että vähän semmonen pienen näköinen. Mutta ihan, joo, ei kai siinä. Sitten duuni. Tai. Prodigus are going to work. Come to play some blackjack and lose some money. Osku esittelehän meille meidän duunipaikkamme. Tässä näin, Sky Parks, eli Taivaspuistot. Taivaspuistot, kyllä. Taivaspuistot. Kyllä. Siellä on ylhäällä meidän toimistot. Studiot. Siellä on meidän lounasravintola. Mäkkäri. Löytyy siitä. Ovi. Ja sitten liikkuu. Sky Parks Business Center. Business. Joo. Xbox. Oho. Joo. No niin. Prodigy, mä oon saapunut töitä. 6 mestolle. Mä pitää aikaa vaihtaa paskoa ja mennä pöytään. Double on 11. Good luck. That's 21. 10. 17 joput ja jakajalla. 12. Bust. Double down. Oh my god, that's beautiful. Kaunista, kaunista. 21, 13, 16 ja bust. Boom, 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 boom. Sinne tulee voitto. Ottakaa siitä. Malta, viimeiset 2 kuukautta. Joka päivä 30-35 astetta. 40 ollaan käyty useasti. Edelleen on lämmintä. Siellä on meikän kasvi, mikä toi ulkoa. Mutta joo, tämmösiä juttuja. Tällä hetkellä meikän kämppikset. Osku on Suomessa käymässä, Nikki on Ruotsissa käymässä. Nikki sai meidän ruotsalainen kämppissä Bulgarissa turpaa ja otti muutaman katkenneen kylkilunkun siihen kylkeen. 4 pokea oli laittanut paskaksi ukon ja se on Ruotsissa hetkeä, tulee sitten takaisin vähän ennen aikaa. Silloin olisi tarkoitus olla vielä 2 viikkoa, mutta nyt tulee parempi päästä tänne
Mulle seuraa pitämään. Siinäpä kaikki aika ytimekkäästi ja näin. Tunnin päästä duuniin taas. Maltalla on ajatellut vielä semmosen varmaan tonne jonnekin ensi helmimaaliskuulle. Helmimaaliskuulle ehkä ollaan suurin piirtein ja sitten tota, kohti uusia juttuja. Nyt on mukavasti osannut kaikkea tota. Mä koitan nyt tässä nyt tulevan puolen vuoden aikana niin kaikkea uusia kameravehkeitä mahdollisimman paljon koitan hommata ja tuon droneen tuon kyllä myyn pois ja ostan vähän jonkun Mavicin tilalle justiin videoviive. Se on vaan iso hankinta se Mavicin. Tää tonni maksaa melkein, niin siihen pitää sitten säästää, mutta ei kai siinä muuta. Tämmösiä juttuja. Hyviä juttuja, huonoja juttuja. Toivottavasti selvitään näistä huonommista jutuista, mutta niin. Niin. Sais vähän itsensä kuntoon. Ahdistaa, miten heikkona keho on ollut tuota. Keho on ollut viimeisen 3 kuukautta, niin. Niin. Ei kiva silleen, mutta katsotaan mitä lääkärit sanoo näin. Semmosta. Mutta ei muuta kuin kohti uusia tuulia ja. Tai sanotaanko näin, että leukan rintaa ja kohti uusia pettymyksiä. Ei vanhaskaan. Kets. Joo, kävinpä tossa justiin lääkärillä pieni update siitä. Lääkäri aika tasan 3 minuuttia. Kysyi, että mikä homma on, sanoi, että kasvanut tommonen patti ilassa vuoden ajan ja 2 kuukautta sitten taas kasvoi lisää ja sen tekee lähin hakemaan aikaa ja sanoi, että joo, no tuskin se mitään vakavaa on, mutta voidaan se leikata pois, jos tahot, että jos se häiritsee. Mä että niin, no leikataan. Leikataan vaan, että tuossa on kuukauden päästä yksi aika, niin voidaan silloin leikata. Sanoit, ok. Joo, kiitos, hyvää päivää jatkoa. Että semmoinen lääkäri käyty tällä kertaa. Että ilmeisesti lääkäri mielestä ei vakaa, mutta leikataan vaan, koska sanottiin, että leikataan vaan.